Minun nimeni on Teemu Mörsky ja työskentelen Helsingin pörssissä ETP-tuotteiden parissa. Kerron teille varranteista ja sertifikaateista. Pörssilistatut sijoitustuotteet, eli ETP:t, Exchange Traded Products, ovat pankkien liikkeeseen laskemia arvopapereita, jotka seuraavat kohde-etuuden arvokehitystä. Kohde-etuus voi olla esimerkiksi indeksi, osake, raaka-aine, valuutta tai yhdistelmä näistä. ETP-tuotteilla käydään kauppaa pörssissä aivan kuten tavallisilla osakkeilla. Sinulle sijoittajana ETP-tuotteet laajentavat sijoitusmahdollisuuksiasi, sillä niiden avulla pääset käsiksi esimerkiksi raaka-aineisiin, joihin yksityissijoittajan olisi muutoin hankala sijoittaa. Tai ehkä haluaisit myydä lyhyeksi jotain tiettyä osaketta, tai kaipaat sijoituksellesi vipua. Tämän lyhyen nauhoitteen aikana käymme läpi ETP-tuotteiden perusteet. Tervetuloa mukaan! Otetaan esimerkiksi öljyn hinta, jonka uskot nousevan lähiaikoina. Tavallisesti öljyllä käydään kauppaa termiinisopimusten avulla, USA:n markkinalla ja vieläpä dollareissa. Lisäksi termiinisopimukset ovat usein kooltaan hyvin suuria, joka tekee niiden hyödyntämisen hankalaksi yksityissijoittajalle. Tässä tapauksessa voit termiinisopimuksen sijaan ostaa ETP-tuotteen, joka seuraa öljyn arvon kehitystä. Tämä toimii niin, että pankki laskee liikkeelle öljyn arvonkehitystä seuraavan arvopaperin, joka listataan Helsingin pörssiin ja jolla sitten käydään kauppaa euroissa. Sen sijaan, että ostaisit öljytermiinin USA-markkinalta, voitkin ostaa öljysertifikaatin suoraan Helsingin pörssistä. Varranteilla ja sertifikaateilla voit käydä kauppaa aina, kun Helsingin pörssi on auki. Öljyn lisäksi on olemassa lukuisia muita kohde-etuuksia, joilla voit käydä kauppaa vastaavalla tavalla. Näitä ovat esimerkiksi kulta, hopea, kupari ja jopa sähkö sekä vehnä. Otetaan seuraavaksi esimerkki. Sanotaan, että uskot pörssin olevan tilapäisesti laskussa ja haluaisit hyötyä tästä näkemyksestäsi. Sen sijaan, että myisit yhden tai useamman osakkeen salkustasi, ostatkin ETP-tuotteen, jonka arvo kasvaa silloin, kun jonkin tietyn indeksin, osakkeen, raaka-aineen tai valuutan arvo laskee. Mikäli sinulla on vahva markkinanäkemys tai et halua sitoa turhan suurta pääomaa, voit valita vivutetun ETP-tuotteen. ETP-tuotteella voit yksinkertaisesti ja helposti pyrkiä toteuttamaan näkemyksesi Helsingin pörssissä. Jatketaan seuraavalla esimerkillä. Monilla ETP-tuotteilla sinun on mahdollista spekuloida kohde-etuuden arvon nousua ja laskua, ja useimmissa tapauksissa voit halutessasi valita vivutetun tuotteen. Katsotaan tätä hiukan tarkemmin. Mikäli uskot, että kohde-etuuden arvo on nousussa, voit ostaa ETP-tuotteen, jonka arvo kasvaa kohde-etuuden arvon noustessa. Tällaista instrumenttia kutsutaan usein etuliitteellä bull, long, call tai osto. Mikäli tilanne on päinvastainen ja uskotkin kohde-etuuden arvon olevan laskussa, voit ostaa ETP-tuotteen, jonka arvo kasvaa silloin, kun kohde-etuuden arvo laskee. Tällaista instrumenttia taas kutsutaan usein etuliitteellä bear, short, put tai myynti. Monet instrumenteista on tarjolla myös vivutettuina. Niiden avulla sinun on mahdollista saada korkeampaa tuottoa sijoittamallesi pääomalle, mikäli markkinanäkemyksesi on osunut oikeaan. Jos valitsemasi tuotteen vipukerroin on esimerkiksi 2, kohde-etuuden arvon muuttuessa 1 yksikön muuttuu ETP-tuotteen arvo 2 yksikköä. Näin ollen valitsemasi viputuotteen arvo muuttuu 2-kertaisesti kohde-etuuden arvoon verrattuna. Tarjolla oleva vipukerroin vaihtelee eri instrumenttien välillä. Muista viputuotteiden kohdalla se, että ne kasvattavat sijoituksesi riskitasoa ja soveltuvat tämän vuoksi ainoastaan lyhytaikaiseksi sijoitukseksi, kun taas muunlaiset tuotteet soveltuvat pidemmäksikin aikaa pidettäviksi. Tutustuthan tuotteisiin huolella, ennen kuin teet sijoituspäätöksen. ETP-tuotteita on useita erityyppisiä, ja seuraavaksi käymme läpi 3 niistä. Bullet Bear-sertifikaatit, minifutuurit ja varrantit. Bull ja Bear-sertifikaatit, joita toisinaan kutsutaan myös ETN-iksi, Exchange Traded Notes, ovat useimmiten vivutettuja. Bull-sertifikaatilla saat tuottoa silloin, kun kohde-etuuden arvo nousee, ja Bear-sertifikaatilla silloin, kun kohde-etuuden arvo laskee. Huomaathan, että bull- ja bear-sertifikaattien vipu lasketaan päivittäin, eivätkä ne tämän vuoksi sovellu pidempiaikaiseksi sijoitukseksi. Minifutuureissa on sisäänrakennettu vipu, mikä tarkoittaa, että sijoittajan tarvitsee sijoittaa vähemmän pääomaa,
verrattuna siihen, että sijoittaisi suoraan kohdeetuuteen. Minifutureissa on niin sanottu stop-loss-taso, jota toisinaan kutsutaan myös suojatasoksi. Mikäli kohdeetuuden arvo saavuttaa suojatason, minifuturi erääntyy. Tämä tarkoittaa myös sitä, että et voi menettää enempää kuin minifuturin sijoittamasi pääoman. Varantti on arvopaperi, joka antaa oikeuden ostaa tai myydä tietyn määrän, esimerkiksi osakkeita, ennalta määrättyyn hintaan ja tietyn ajanjakson aikana. Mikäli uskot kohdeetuuden arvon nousevan, voit ostaa ostovarrantin, ja jos uskot sen arvon laskevan, voit saada tuottoa ostamalla myyntivarrantin. Varranteilla on rajoitettu juoksuaika, joka määritellään etukäteen, ja se muistuttaa paljon optioiden vastaavaa. ETP-tuotteilla käydään kauppaa Helsingin pörssissä aivan kuten osakkeilla. Erona osakkeisiin on kuitenkin se, että ETP-tuotteiden liikkeeseen laskija on vastuussa siitä, että tuotteilla on osto- ja myyntihinta kaupankäyntipäivän aikana. Pörssivälittäjää, joka ylläpitää hintoja näille tuotteille, kutsutaan markkinatakaajaksi. Periaatteessa kaikki suurimmat pankit Suomessa tarjoavat ETP-tuotteiden välitystä yksityisasiakkailleen. Kysy omasta pankistasi tai suoraan tuotteiden liikkeeseen laskijalta, mikä olisi paras vaihtoehto juuri sinulle. Kun ostat tai myyt sijoitusinstrumentteja, maksat välittäjäpankillesi palkkion, jota kutsutaan välityspalkkioksi. Suurimmassa osassa ETP-tuotteita on lisäksi hallinnointipalkkio, joka kannattaa ottaa huomioon kauppaa tehdessä. Jos tuotteessa on esimerkiksi 0,5% vuotuinen hallinnointikulu, maksat jokaisesta päivästä 1/365 tuosta 0,5% kulusta päivittäin. Maksat hallinnointikulua kuitenkin vain niiltä päiviltä, joina omistat tuotteen. Tältä kantilta katsottuna ETP-tuotteet muistuttavat tältä osin kovasti tavallisia rahastoja, joilla on usein vastaavanlainen hallinnointipalkkio. ETP-tuotteisiin sijoitettaessa on otettava huomioon myös liikkeeseen laskijariski. Tämä tarkoittaa sitä, että liikkeeseen laskija mahdollisesti joutuessa konkurssiin tai muihin taloudellisiin ongelmiin voit menettää osan tai koko sijoittamasi pääoman. Toivon, että olen onnistunut lisäämään tietouttasi ETP-tuotteista ja ehkä jopa herättämään mielenkiintosi niitä kohtaan. Ennen kuin sijoitat, kehoitan kuitenkin perehtymään tarkasti valitsemaasi tuotteeseen ja varmistamaan, että tiedät mitä ostat. Muistathan myös, että kaikkiin sijoitustuotteisiin liittyy riskiä. Lisätietoja saat kotisivuiltamme tai olemalla yhteydessä pankkiisi tai välittäjääsi.